Ja mulla olisi nyt sellaiset eläinfani, oliko se LPS, eläinfani LPS, niin mulla olisi sellainen nyt vaihtopetsejä ja niin edelleen. Niin. Sori, jos tämä video on vähän myöhässä ja voitko sä Pliide ehkä tai kumpi meistä lähettää ekaan on varmaan mä, mutta niin siihen mustaan märkoon. Toivottavasti se ei ole vielä mennyt ja mulla on aika hyviä petsejä siihen. Ei ihan joka tarvita ihan näin hyviä petsejä. Niin, aloitetaan. Eka on tällainen mäyräkoira. Tää on aito. Sillä on rondalletti. Mutta sillä on tollanen naama. Apua, täällä on vähän varjosaa, joo. Niin, tollatti ja reikä. Niin eka on siis toi. Apua, tällainen mäyräkoira. Toka, tällainen tanskan toka. Sillä on aika... Tätä sä tuskin halua, kun on aika outo. Sillä on eri väriset ilmat. Sitten sillä on magneettituuro. Se oli 2 siis. 3 on tällainen seisova kissa. Tällainen. Se on aika hieno musta ja sellainen. Tollainen hieno. Joo. Mulla ei ole siis sen takia paljon petsejä täällä mukana. Koska mä oon mummalla ja niin mä teen tämän videon täällä. Niin. Ja vika on tällainen heppu, mitä sä toskin haluaa. Reikä. Koodilla tuolla. Joo. Niin. Apua. Tää video on sen takia myöhässä ja mä en halua sitä toista seisovana. Niin toivottavasti sinä löysit mieluisen petsin tästä vaihtopetseistä. Ja niin, toivottavasti löysit mieluisen petsin. Ei mulla muuta. Moi moi! Ja huom, tää on vaan... Huom, mä kirjoitan vielä Descendai siihen kuvaukseen. Huom, nää on vaan LPS, ei vaan eläinfani LPSlle. Kumpi sä oot eläinfani vai? No, mä voisin katsoa sitten nopeasti. Joo, moi moi!